Suunnistuksen MM-kisojen pitkä matka odottaa huomenna. Elias Kuukka lähdössä matkaan. Minkälaiset mietteet on nyt päivää ennen pitkän matkan kilpailua? Oikein hyvät mietteet, että tuntuu, että on valmistautunut paremmin kuin mihinkään muuhun kisaan, mutta ei silti ole vielä mikään semmoinen liian jännittynyt olo, vaan on sellainen sopiva rento ja luottavainen fiilis siihen, että pystyy tekemään hyvän suorituksen. Kerro hieman tuosta valmistautumisesta ennen kisoja, että mitä erityisiä asioita olet tehnyt tässä valmistautumisvaiheessa? No, kaikkihan täällä on lähtenyt jo vajaa pari vuotta sitten Euromeetingistä ja siitä ollaan sitten useiden leirien ja kisamatkojen kautta täällä monta kertaa vierailtu. Ja nyt tämä ihan viimeinen viikko on sujunut sillä lailla, että lähes joka päivä on tuolla maastossa pikkasen käynyt katselemassa eri näillä aiempien päivien kisakartoilla ja mallisuunnistuskartoilla ja tehnyt ne omat viimeistelyharjoitukset, että vähän lyhyitä vetoja ja sellaista rentoa harjoittelua tässä viimeisen viikon. Kävitte täällä katsastuskilpailuissa ihan noissa harjoitus- ja lähimaastoissa ja voitit siellä pitkän matkan katsastuskilpailun, niin mitä eväitä se antaa tähän kilpailuun? No, kyllä se antaa luottamusta siihen, että pystyy semmoisen pitkän kisan jaksaa fyysisesti hyvin. Ja siitä on paljon asioita otettu mukaan ja taidollisesti myös monta juttua siitä kisasta otetaan huomenna mukaan. Ja kyllä sekin luo omalta osaltaan sitä itseluottamusta. Minkälainen maasto huomenna pitkän matkan kilpailussa odottaa? Onko siinä jotain aivan erityispiirteitä? No, ei nyt pitäisi olla mitään poikkeuksellista. Että kuitenkin myös suomalaisiin maastoihin nähden niin tosi mäkinen ja jyrkkiä rinteitä ja vihreitä paljon, tiheää metsää ja kaatuneita puita. Ja niin, että kyllä pitkällä matkalla usein reitinvalinnat korostuu ja semmoinen huolellinen suunnistaminen, että eiköhän sitä ole huomenna myös tiedossa. Täällä on ollut nyt aika lämpimiä päiviä, mutta ilmeisesti sääennuste nyt näyttää, että vähän vesisadettakin saattaa olla luvassa, niin onko sinulla jotain henkilökohtaisia toiveita säiden haltijalle? Kyllä tässä kesän aikana on pystynyt valmistautumaan myös Suomessa oikein hyvin ja kuumiin hellekkeleihin, mutta kyllä mulle semmoinen pieni vesisade ja vähän raikkaampi keli sopii hyvin, että ei ole niin pölystä ja tuntuu, että henki kulkee paremmin. Ja ehkä jos enemmänkin sataa, niin se on ihan hyvä, että tulee vähän raskautta ja liukkautta sinne maastoon. No, onko huomiselle vielä jonkinlaista tavoiteasettelua, että minkälainen tavoite on, että mihin Elias Kuukka on huomenna tyytyväinen? No ei ole hirveästi mietitty tavoitteita, mutta kyllä mä oon sitten tyytyväinen, jos mä maalissa koen, että mä oon niinku pystynyt antaa itsestäni kaiken ja keskittynyt sen koko matkan. Että joitain virheitä voi tulla, mutta jos mä oon kaikkeni tehnyt ja toiminut sillä lailla, kun mä oon etukäteen suunnitellut, niin sit mä oon kyllä tyytyväinen. Ei muuta kuin onnea ja taitoa huomiseen kisaan. Kiitos.